Tähän mä kerään jemmaan noita puita ennen kuin mä alan tehdä niistä mitään. Täytyy pitää vähän matalaa profiilia vaan. Ton puutavarakaupan lisäksi mä olen sitten tehnyt kaikenlaisia näitä muitakin. Täällä on näitä kukkaistutuksia, monennäköisiä ruohoja, mistä naisetkin tykkää. Sitten on tämä hyötypuutarha. Tää on kauhean kiva, kun kaupungilta saa vuokrata näitä kerhopalstoja. Ne ei maksa paljon. Ja täällähän voi viljellä mitä tahansa. Ja onhan siinä oma hyötynsä ja etunsakin tällaisissa, kun keksii vaan mitä viljelee. Nämä on kaikkein tuottavimmat viljelykset. Nämäkin on niin hyvin onnistunut, kattokaa näitä nämä lehtien sahalaidatkin, nämä on niin kauniisti kasvanut. Hei, kenen jalat tuolla? Mitä te siellä teette? Mitä tuolla tapahtuu? Huumeviljelmä! Ei nyt, kun mulla on trippi kesken! Tää on niin hankalaa! Ja mun kanavan nimi on Mörköperjantai. Yhteenkirjoitettuna Mörköperjantai. Ei ne mua viennytkään mihinkään, kun mä väitin niille, että ne on vaan piilokameras.